Välj lados olmuhiku efter du hat ofsemlois nuora debutanta Sara Volaba diktagirji garigi. Borgmanu kuektule njeljepäive kuekti duha kuektule jo oftas keigi råde för psykisk hälse sunje tabubalkasumi. Su diktagirji oftas. Sara le rapasit challan ejas psykala stervasvåda birra ja le duestile juodan vasahusei ja hastalusei. Kirjallisvuoto kuoptas sävväs on jo ollut lihku palkkasumin. Kirjallisvuoto kuoptas la oudellis sunni saastalan ja dali jäämät muuson älkii challit. Kirjallisvuoto kuoptasis la dal oda ja liige falaldat nietabukte. Tän vuostas nähtäprogrammas teivadit oda challijänain nuora karasoneiden Sara Volabai. Oudellis juolblai ilmaisu diktagirji kärji. Mun län liivt hunne boine ja mus lägedas Sara Volab. Ta hien omi saamegilli lokt jous hovla neille sen ranghila liise ja ovlan dille ovla Adina Sara. Mufa. Mulis puhtiin te ikka. Kiitu. Ovda juoblai te ilmai duue. Vuostas diktagirji. Ton debuteri kirjechallin. Ja on kirjin omalla kärji. Mutta ovat kun minä haluan kirjoittaa, että lyhyesti sama tehti, että minulla on älykäs challit. Minulla on rifti mieltä, että minä olen jo paljon saadaan näistä challimiin. Minä muistan vuotsehävät alle, kun minun vettämäkin, että minun liikkuikin challit. Tämä oli minä näissä koulussa, kun minä olin takkar challin vahku. Ja tämä oli minun challimme mainosi. Ja Harri halaimet jesla voi mo sahta challi. Notte dal fet mekin att likvekin challi. Mutta mun nädde us mai da många challan bävi giri ja. Nå jag ekki bävi 14 harri halat. Jag mai dai 14 dan det och geva hit det och makka no voi det och ajo holksta mi dal det läsrattis. Ja mun arvilla onko skuvla eikä ton liikkuu fara kotsi tehtäkä stiilä ei challi ja kukki challi si challi. Joo. Tää oli universiteet, tää oli fuetmekin, että takkalla sama soma. Mutta mun rea, ei garage diktagiri? Tää oli alkuus lämmästään, kun mun sillä lämmästään puu challit. Jäädän daavdaibirra ja väsähuusai. Nu talar lämstad jag kär att mun munan challan då när gula lämstad bo challit. Ja de alligen en challis fall kursi. Ja då pekar att jag ska att jorda att det är sätta på att giri. Nu att då på munan alla gandan här med ja nå smet att det ska att giri. Ja, den gjorde det svårt att det är mycket tjus här så att du sa borran vad du att ta milla du var igen. Ja, mugalan dem hui rava som man har färdigt i mig dig. Lär min hui rava så att det av dig gick då. Gå då lär lär mig stå mot låset i er chock då den jag bara gått. Men den dusta eller rap sig jag. Almo hick i dig, bort du gjorde dig. Ollu du gjorde det i dock och bitch ja det hade gerat en låg. Nå, mun mielestä oli mun härjän on ruftu så att mi ljähui tjehpiä sitä muisteli just lämmikkiä ja halva vatsfädda i birra att det då hiljää nu vattis mutta då leidde jag vuss vähän on denna kolme kets man laka i munan makkar sääni i munan kievahan tai man laka i munan väljin huks tai challus i dag blir vähä isolas altkus. Mutta då kan man ju den här jag håller med mig hur jag håller den challis fall kursus. Att då vill jag inte nu värre som går jag all mot hitan. Så det lägger mig sätta här jag håller. Jag går det nu är challis fall kursus. Det är de satt dit munnen den challus som hon ändå är med här i challiladus. Ja. Ja mun saadin du challa så konsulenta siellä konsulentti ja son challi konsulenta siellä ka mun ja mun haalidan das
lok hjärna sitt åsida som är sån kärlig. Ja det är mig det man det sjatte att du stått bofta mig sjatte. Sån kärlig nä. Mjälla gidde vars texta mi hastala lokki sähki vuoti. Sähki ja sähki vuoda. Tifta kiedjedit här välä nuolaka ja dain dävjä tjöka tjöla ironia dovtui ja väsähusei herrei. Lohki pähtsä smietadit. Tifta teko arvalad kaskanest. Tai sähtä lohkat enkeldiktan, mutta da tiitolaakai maite siemmas kulit okti ja käibdi lohk muistelussange. Tainla ouda näppi, mutta siemmä äikki da juora hei fättäi enko ofta aininsois tifta snubbai. Da taaha, että lohki uhpasmova vähätsimelde mun personna juurdasemion tai väsähusei vuodui maikun son diäivida. Tiftain vuhto ohtsaläppi, da kueska sihki rääksvuuti ja olmuslas kaskavuodeide. Massin, kuodin ja vuelikin tai himannan lähmai fättät mat juorahuvujit ja kietadallujit enko ofta perspektiivas. Borran, poeidun, nälkudäppi, röinadäppi, tuo da ain idista deko kommentaran tuo era namahovun fättäide. Ja lasit ofta väl dimensiona mun persona ers addio mig ja govida mig. Manus ofta mjälla gidde vars debutanta. Må det har du i godan gul, kom hon muista lindu in i det. Det är hui sama gul att han. Det är nästan goj muna nu kuhka mig. Bara gandde tjala sejon att det är hui sama muna gul att. Adda mig tjallim ofta. Ja mä ideen anne varra den järstobt och den challi mä äkt att det då nå att du är challi. Men just mig när jag tycker dig då difta ju, mig bara de låg ofta difta väl. Men om märken som jag sagt är ärlig ut. Ja. Och nu vill jag dakta alla lösa. Er stat och lats kärlistan ratti. Roggalan varas vaimu fjellu ala. Kjellkusin. Vai zombie sadan tjolesti ko efter stuhki. Saapat. Väschat. Ja lasta ruska lihta i njammas lintsi. Tän tiftasla mun teo Hikan vajutaan tottu mulla lääkö ko bakkus ferret den där anohi vihkin uppis ja mulla lääkö nyoliksta fert nolla di älas tan uppi olla mods ja massa de o chai hit puetai beli kanske då lä ai san beli ma lät hiapt ma orrit ai san de bastut då hie Nå, bjällig mig det kanske nog lika att det har fått tjej i nubbej. Ja, jag lär att de färdigt, just att jag har verkat det färdigt om de inte är er, det. Att det färdigt lär min ravas. Jag vill lära att det mål att nubbi halvt sjalanja delen, mål att välja den västa. Ja, Ja, aistan välda och den där välda och dåliga stammar i den låt. Att den månaden kanske härlig den där så att jag har den att man bara ska lära just i välda välda dåliga stammar i just i att den där i jag har och ädde min alamalaka i. Ja, den eller mamma ger han vill ha det här grova så sen i sen kärlis till rått. Ja sen att alla hur bafts. När jag går mun locken den difta mun det och då den där bakts i min läja. Just det där bafts med dosla där gulla den när jag går den vart och efter mot då på sikare hera kan era bakts som mamma sjad bara på den. Jag måste bara chopsta slint i er det så att det då då hade det här bara nu. Hade du nog bors. Det jag måste men att det måste dosta då. Kolan on tei vielä magalaan olla minkä vihki uudesta. Ja olen lämmöitä ei nuudena. Mutta vuodet hattikalla käy lämmin raavassa. Hattikalla kaksi
muut lämmintäntä testillä, tästä muistelitaan millään. Mutta te ei saa tehdä mua. Ei saa tehdä mua alkaa välttämättä mua. Mua alkaa vähkin tai jää. Mua haltu sitten. Naa. Tämä on mun jutsin. Mun mielestä sillä testillä, että outan puhutaan ja mun ei tuota ei tehty. Ja jutsin, ooo, Saara, riehu. Tää nyt on väs ihan. Mm. Jos mä johtakin uppitivta, mä tuon väljen tämän vuoden luokta. Joo. Tämä luo antaa kukki tietysti. Se on tsehpä ofte ruspi uutta jorbala saite. Ohtaa läfkis käps ja gadzulas olkutsa eret. Ludde alkus kueftis tuhki ja vasta tsehpä aas his pihteide. Oudel kun jafkastalle ei päisten lakai. Skuufas ohtsalan unnimus tietjabaste, man ja rahpu varruas kaara margarinja. Tjuvdin juhta ja siirrysalan baanumelde. Ja douda mu väst haku löitä, taas ku baanu leggoni skuata, ja daaha uutse beidu pirrali. Taas räis pardi kuata boramusa. Kila va lauhki pihtai leggsa ala, ja rahpu lei tjomide, vai baanu vuodu shad kohpit. Taida loktsta kuektis lintsistuhka pirku, ja diktale liivalit, tassa ja baanu vuodu spihtsikuata. Laasi hasta mangimus paatsuusai ja kilava pihpuri ja sälti. Ko aina mu siis tullus paraga pahksis, te mihtida glasa vuului tšaatsi justa mihtidan saraga tässä ja tiskilan pannui. Oktanaagu verda, te rätsä margarinja, pihpuri, sälti ja sihkula bevdi. Ko määlisla kiksan, te loktstadan siidui, ja lebbe buuri siohuvun siis tullut hallarkaala. Vilks hähkalastujuvun tuhkaalde läh lahtjufun kaafal ja niibi. Ja läsas on lukti lihti. Dikta tjabba fuingstahtit. Wedsta vähä. Annal tjasku. Tossa ei kolle kaala mui. Saara, mä en tiedä, mitä sitä saa? Mun on viggan mun on viggan teologit, tai te tjugit oftekar hui täällä stau. Mä ei ena saapaisan teo pariks mietkähtä, että ei ole pieni nu mento ollu aistan shataasa. Tämä on potsku iäräi teläfas, että hui störäsi aistan ta shadda hui tehaladjan. Ja tämä on mun viggan teo te on tää ajut, että ta mihtila alla hui tärkeil ja puhaksit sui saad nubu erre. Että tää on ajut. Mutta tää mi jää hui saamelan ja tiivtan lämai. Että tän tjälis faljuafkus te lei min jauhku hui juhkasan. Vai taas mun äidistään tiivtä? Noo, mitä mä oon kuulemaan täällä kaikille kommentaareja, mistä mä oon tjallalla kommentaareja. Te liitat oktajauhku liian tää tulkkuun, että täällä voidaan vattuja pidä. Mistä on koju linnu tärkki ja mihtidi ja jalkan ääni, kun tämä lei. Ja noo, jälle luopista liikkaa iät naulan vuorotan. Tämä on skoda, että nubi olisi liifasten, että tulkundan laakka, että olla räksuoda piirra. Ja tälle laistan, että häälili tjöhti kaksi tjöshad nubu eri määlis. Ja no, että kaksi tjöshad nubu eri lat. Mutta te ei puhetan, että holmuski kaka ei puhetat. Ja tässä sähtä meillä nuo, että onhan pieni hieskuudekilla on osi ofta koko ajan kieli nuppi nuori, mutta on tapsa vähän smakkelge siis tuolla taas ade hie. No, että se on tämä vuoro okta vuotta. Ja tietysti sähtä tämän laakka jäät. Ja saattelen mä, että makkaan mielessä olmus lääkö lohka. Tämä on kallan. Tämä on täällä ahpan, että olisi tämän huisoa mä kuulat. Mä olen
olemalla tuulokkuun. Ja mä oon ja mutta on ollut, että mä käyn mielestä on läht. Mä oon heivä puhermuus hoon. Kuul mä tiktä, mä oon näin klokt. Joo. Tällä siitä oksilu okta. Joo. Joo, vaan käyn irki. En näe vielä häihtelän. Mä oon porran vattuin. Tänne diiftan mun lähti ollut räks vuolla diiftat tän kirjis. Mutta mun innat ei nu saakka diettua haan tai innat nu oistan tai taidabitsan nuol fokusa. Siikkelan kirjaan mun häämis tai maita ei sosiaala mediaan. Ja tää lää tänne, kun mun mielestä lää vähän vättis hallat. Räks vuoda piirra. Ta fäddala mun mielestä vähän loos ja maita vähän muuras. Mun saatan deuski hallat, mun saatan hallat. Iäjan delvis vuoda piirra ja iäjan davda i piirra. Hui raap sit. Tan sivas ko mun ta lä mu peivälas. Aisan mun ta lä mu ellin just väl. Ja mun on bakkuis färtin. Det är ahpat. Ja, alltså en bit sani då mig det läs. Mutta då tatte jag sen välta nu ollu mus vie ju att då vattut ja att att det räcks vart det och då vi har bätt så vi har dubbeli då ju. Då la jag på då är chis mus. Nu att man inte bäsa nu istan. Nu ollu era dag gå jag jan dag då i gärna lite än där. Nå, det är ju inte bara gott. Nå. Då går man tala med just en räksvåta bidra. Räksvåta är all och ägge gå ut till. Ja, det är nog då vås när du borra vad du med ofta lakar i dagga då. Och då är det ena fast era dig. Och då med ballo. Ballo då har till dock. Kovat en uppigalga sun ja liikut dohke su heju ja buri peli on sattla era adapta tehi era vattut ja tätä lä hui universella tähke tän lahka ja te tunjella da porra vad mutta orko on tagu vähän massi men et nuora voda ellemis uosi ko tu släna porra vad du ikke ball raks vodan rahkas mutta tun jokke bot hieralda hjamma. Tämä on minun länkiä välttämään, että jobban käyn hirki, että tällä tekee jäljellä, että minun on ehtiolan tuolle tälle. Että tällä, joo, minun toivotan, että minun näen massan, että porran vattu, että hui ollut minun hehti ja te olette minun aasta siirtyä tai in päälle, tjaan oktavuota tai oban asia lämmin meldi, just lähti. Tappa hos då ja att då lärde jag att ta morage hui ollu ja då lämmo mig vegan och adjutan difts odan då lärde att då olemil att en level hejtalan mai borran vattuin att in balle in asta att mun då det och färte vä här. Just det där färdigt den där vähäveridit. Mutta mun jalkan säärä, kun tuli porran vattuin heiselehki. Mun on aika sikka doppel ja muhtuunkin anjas hälitä tunnioa ja liikkuu. Vaikka tuossa lääkkä porran vattut, kun on tätä vähän vaidut. Mun aika sikka taas. Ja tällä dikta, neljä dikta siitä kohtelui neljä. Joo. Kollegi raatin, iäi, rohkulas kielai aanuhit, että oanjemuu. Ja läs läämai, tämän challusis, että hän oli paat oinusi, että ta läjöi talas, että kun läjä puhutselmas vuotta, että on myös vähän leo kahtsa ulkoselvulas, ja aistan ihan tämä merkki, että ihan liikkaa oinut ja kullut.
Ja läs lähjö saaka läs, att anuhit. Tällä lähjö jaudan vieka kuhkas. Att häljelivt paat oinu siin. No. Ja da lauale loossa anuhit. Mm. Oro, tegu pahkimin. Mm. Mut tää on munan viikon. Lähkö tässä me saakka kauna hieja sai tuppetan servodas? Joo, mun juttu on, että tämä on ihan lää, jos lää taavda tai mihkiä, jos lää huijaska ne on munnan. Että on myös vähän lahpo. Tän chora siis att jag bor tän chora siis som jag jag det lär spira siis att det lär vära det att det lär vettis den där kauna sai ja mai tai käibili sai att nå det lär las mig sen. Mutta on kyllä kaunan sai. Don on färdjällän kirje, don on halmo, don on saasalan, don on lämmö smedja, sånt där. Då har kyllä tal riven alls vähä sain och det har kalkkal tietti tu ja aini tu. Mm. Ja. Eller många mus dikta man jag klock till att se du kolma eller golama. Ja. Chaggi la skalju. Leggo gela njora ha svårt mig gaska. Kora halla la sara gajas ma va moki. Ja. Oba finnis. Peruskätt att det där. Det är ju badhus. Ja vänja diftan munjela lät huijelde husan där dikta. Tala aistan dapte och muistela att det boka är en lä arvo att toppe anki lä muhtun ki aina du ja ki kulla ja ki aistan aina du tai peli du smat aistan sikke dai bori ja häus peli ja välda du nemot on lät. Mm. No, ja mun judjan munjela lät erinomat chilams tuarjan att goi mun kuhki häikilan toutan teo aistan teo skal junda hi veo dekar olkus att vaikka kanski munin toutatilan ollas lasta ja tin innan du arbetar i Boerre, då är det man sa att han är gärtsat ja judsigt och att det är upplevt mot honom. Jag är ena mot jag är ena arvo mot mig. Jag har många gärtsat i skaldjus. Jag måste mycket. Man kan du ha med skaldjus. Skaldjus är man ju ha med sudget. Det är den sista. Något det är man ju ha med. Vuxit. De har vuxit mun mielestä sin challan. Ja taas, että de on lihkää vuikulla jälleen. Tuusi hastalus, mattuus leät, eli leämus. Että lihkää de on aina. Mun leän tehdään. Muhtuma mielestä mun. Ja mun kaverin lohtu on niillä suhtia haas. Tämä on kalakteet. Mutta taas olen, kun mä luopin. Mä olen juuri takat pahtäikeiden. Challin varkus ja jällimis. No, mun näen challimin, mutta mun verran mesta ainit paatodas kirjii. Mun juutsan, että mun täällä challan huijana fridja, että in biamento luerda mun saidaasa. Ja mun jakan, että just mun juhkändän lakka, että la shadda boere, että shadda jäkär det kan chalus men munin nu smieta att jag skit och lämmin och nu perfekta då ja att du var ni är ändå i värre där morsa just så lällen chalus är inte i mig att det när så här modet att hon lät hoj där kille så att du går då låt vi har ni i hör där morsa när då har vi också all en lik no, ja tähän liittyen saada kiihtiä kun on servet tämän kirjalla suoraan saastalla. Ja mun saavan on luokka tämän tuon kirji. Aina täällä on fiitin, missä mä ei kirjaa nuo, että on saattaa lasta e-book-chupissa ennuossa. Joo. Ja liikkuu challimin ja
Eller min.